Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaisesti ehdottoman oikeat mielipiteet. Suomen 100-vuotisjuhlarahan ympärille muodostunut kohu osoitti mainiosti sen kaksinaismoraali ja pinnallisuuden, jolla Suomessa käsitellään meidän omaa historiaa, symboleja ja taiteen sisältöä. Ei tietysti ollut vaikeaa arvata, että historiallisesti kansaa voimakkaasti jakaneen sisällissodan nostaminen framille aiheuttaisi hieman parranpärinää, ja aina tietysti voidaan miettiä, olisiko tuossa kolikossa voinut olla joku toinenkin kuva. Itsenäisen Suomen alkutaipaleen vaikeuksien symboliksi nostettu kuva oli kuitenkin reaktiosta päätellen tismalleen oikea valinta. Närkästyjiltä mä haluaisin ihan ensimmäisenä kysyä, että kuvittelitteko te oikeesti Suomen rahapajan julkaiseman kolikon tarkoituksena olleen nimenomaan juhlia sotavankien murhaamista ja valkoista terroria positiivisessa valossa, eikä esimerkiksi kertoa traagista tarinaa siitä, millaisen aallonpohjan kautta tää kansakunta on noussut maailman huipulle? Koska julkisesta keskustelusta päätellen just tää oli se selkäydinreaktio, jota tuhannet suomalaiset aivan valtiojohtoon myöten seurasi asiaa sen kummemmin analysoimatta. Mutta muistellaanpa hieman historiaa, niin ehkäpä se ymmärrys kirkastuu siitä, miksi noitteen vahvojen negatiivisiakin tapahtumia sisältävien kuvien näyttäminen on niin merkityksellistä. Meidän sisällissota alkoi Leninin johtaman bolsevistisen aatteen aivopeseman työväenliikkeen ja SDP:n noustua aseelliseen kapinaan itsenäistymistä ja Venäjästä irrottautumista kannattavaa hallitusta vastaan. Jos nämä nykyisen suomalaisen vasemmiston aatteelliset esi-isät olisi onnistuneet tavoitteessaan, niin Suomi olisi jäänyt Neuvostoliiton vallan alle eikä itsenäistä Suomea välttämättä olisi olemassakaan. Tässä vaihtoehtoisessa todellisuudessa iso osa suomalaisista olisi tulevina vuosikymmeninä todennäköisesti kärrätty jonnekin Uralin taakse pakkotyöllä tapettaviksi tai pakotettu rintamalle selvittelemään kommunistien ja sosialistien välisiä riitoja. Onnekkaimmat Stalinin ja Leninin suomalaisuhreista olisi murhattu suoraan telottamalla, mikä sinällään tietysti tuo oma ironisen lisämaustensa tähän kolikkokohuun. Punakardien kirjoittaman vaihtoehtoisen historian jatkumossa Suomi olisi tänä päivänä Putinin Venäjän länsireunalla sijaitseva rutiköyhä kehitysmaa persiläpi, jonka edelleen sorretu alkuperäiskansan kohtalo olisi maailmalla unohdettu ja vaiettu tragedia. Todennäköisesti useimman asiaa kommentoineen poliitikonkin suku olisi sammunut jo kauan ennen meidän syntymää. Kolikkojen tarkoituksena oli juhlistaa Suomen 100-vuotista itsenäisyyttä esittämällä niissä tapahtumia, jotka muistuttaa meitä meidän historian virstanpylväistä, hyvässä ja pahassa. Suomi taisteli itselleen ensimmäisen kerran itsenäisyyden vuonna 1918 alkaneessa sisällissodassa, joka on kerrannaisvaikutuksiltaan todennäköisesti merkittävin kriisi itsenäisen Suomen historiassa. Jos asia voisi tulkita jotenkin muutenkin kuin elämäntapapöyristymisen kautta, enkä tietenkään kuvittele, että voisi, niin sitähän saattaisi vaikka ajatella telotusta kuvaavan juhlarahan muistuttavan meitä siitä, mihin kauheuksiin me suomalaisetkin ollaan valmiita, jos meitä loppuu tahto keskustella asioista. Siis vähän niin kuin näiden kohujen aikaan porukalla näyttää loppuvan tahto analysoida asioita ensimmäisen nanosekunnin intuitiota pidemmälle. Toki sotavankien telotukset on millä tahansa mittarilla äärimmäisen epäoikeudenmukaisia ja äärimmäisen moraalittomia tapahtumia, mutta ne silti on osa meidän historiaa, jota meidän ei missään tapauksessa ole syytä unohtaa, välttääksemme sitten toistamasta noita kauheita virheitä tulevaisuudessa. Kyllä yhden maailman korkeimmin koulutetuista kansoista pitää perkele tajuta, kuinka merkittävä osa Suomen historiaa tuohon kolikkoon tiivistyi niin hyvässä kuin pahassakin. Nyt ammattiloukkaantujien ulinan takia Suomen 100-vuotisjuhlalain menee tältäkin osin sellaiseksi samanlaiseksi nami-nami-hömpäksi kuin kaikki muukin tähän juhlavuoteen liittyvä aktiviteetti. Ja merkittävä osa meidän historiaa lakastaan taas mato alle piiloon sitä päivää varten, kun suomalaisten sosialistien pitää taas päästä piehtaroimaan itsesäällissä ja lahtariporvareiden järjestämässä kurjuudessa. Mutta kukapa sitä jaksaisi puhua kuvissa esitettyjen kriisien ja onnistumisien syistä, kun voidaan korottaa itseä jalustalle hyvesignaloimalla ja osoittamalla omaa pöyristystä.
Mä pidän myös hassuna sitä, että jos erehdyt kritisoimaan taiteen julkisrahoitteista tukemista, niin kaiken maailman apurahataiteilijat, säätiötukielätit ja vasemmistolaiset valtiouskovaiset tulee kertomaan, kuinka tärkeää taiteen on olla valtion kontrollista vapaata sekä tunteita ja keskustelua herättävää. Kun Mannerheimista tehtiin valkokankalle mustaihoinen homo, konservatiivipiirissä tietysti pillastuttiin ja vasemmistotaidepiirissä taas ilakoitiin. Kansanmurhaaja Leninin patsas Helsingissä, kokoomuslaisten haukkuminen lahtareiksi ja sisällissodan punavankien murhilla mässäily on ollut olennainen sisällissodan poteroihin unohtuneen vasemmisto eetosta aina sisällissodasta asti. Mutta nyt kun Suomen historia käsitellään yhdellä kolikolla, jossa on iäikuisten järvimaisemien ja joutsenia ja norppien sijaan jotain oikeasti meidän kansakunnan historian kannalta merkittävää sisältöä, niin porukka lapioi hiekkaa vakoosa ja reppii alushousuja perässä. Symboleista muuten puheen ollen, niin eikö Suomen lipussa ole se risti, joka oli työkalu kiduttamiseen ja murhaamiseen vielä ennen kristiusko syntyä ja pitkään sen jälkeenkin? Krusifiksillä kituva Jeesus muuten löytyy jotakuinkin kaikista kirkoista siinä, missä tuota brutaalia symbolia heilutellaan peruskouluissa ja sitä näytetään valtiollisella TV-kanavalla joka viikko erilaisten jumalanpalveluksien aikana. Ja jos sukelletaan syvemmälle poliittiseen symboliikkaan, niin muistatteko sen Tarja Halosen vuoden 2006 presidenttikampanjan, jota varten demarinuoret painatti Che Guevara-tyylisiä tarjapaitoja ja rintanappeja esittäen Suomen tulevan presidentin taiteellisesti samassa vapaassoturin kontekstissa, jossa homofobista ja rasistista murhaajaa on suomalaisenkin vasemmiston piirissä juhlittu jo vuosikymmeniä. Tai kun demarinuoret vuonna 2013 lanseerasivat kangaskasseja, joihin oli painettu demarivaikuttajien kasvoja Che-teemalla. Näitä kasseja markkinoitiin saatesanoilla, joiden mukaan Che Guevara on demariaatteen esikuva. Miettikääpä millainen kohu nousis, jos vaikka Sauli Niinistö lähtisi seuraaviin presidentinvaaleihin Sturmabteilungin ruskeassa paijassa. Toisaalta vasemmista ja SDPn käyttämä punainen väri on muuten yleisesti ottaen maailman verenhimoisimpien aatteiden sosialismin ja kommunismin tunnusväri globaalisti. Toiset vaan on tasa-arvoisempia kuin toisen. Ehkä tämä kohu vaan todisti meille, että suomalaisuuskulttuurina ei olekaan niin ainutlaatuisen hyvää ja hienoa, että sen yli 100-vuotista olemusta kannattaisi kaivella klikkiotsikkoja ja primitiivireaktiota syvemmältä. Ehkä tää alkoholisoituneiden urheilijoiden kämmäilystä ja tissipersejulkista juopunut, saavutettuja etuja vinkuva ja pienimpiäkin epämiellyttäviä tunteita neuroottisesti pelkävä kansa on ansainnut tulla unohdetuksi, kun se ei osaa enää käsitellä edes omaa historiansa peittelemättä sitä elämäntapapöyristyjien ja roskalehistoreaktioiden pelossa. Tätä kohua alleviivaa mainiosti se, että juhlarahan suunnitellutta muotoilijaa Ilkka Suppasta haastateltiin vasta sen jälkeen, kun kolikko oli jo päätetty vetää markkinoilla. Monikohan pöyristyjä olisi miettinyt asiaa tykönään hieman pidemmälle, jos olisi ensin kuullut suunnittelijan logiikan, jonka mukaan juhlaraha itsessään julistaa nimenomaan Suomen 100-vuotista itsenäisyyttä kuvaamalla jokaisessa kolikossa kyseisen aikakauden keskeisen haasteen ja toisella puolella taas saavutuksen. Vähän niinku kolikon molemmat puolet. Tuossa kontekstissa kolikko on mun mielestä aivan loistava symboli muistuttaa meitä globaalien tilastojen kärjessä keikkuvia itseriittoisia suomalaisia siitä, että meidänkin on pakko ponnistella jatkuvasti välttyäksemme sortumasta niihin karmiviin virheisiin, siihen kolikon kääntöpuoleen, joista meidän historian pitäisi meitä muistuttaa. Jos jaksoit katsella tänne asti, niin oletettavasti resonoi jollain tavalla hyvässä tai pahassa. Jos näin on, niin muista painaa peukkua ylös tai alas. Muista jakaa sosiaalisessa mediassa. Muista ehdottomasti tilata tää YouTube-kanava ja tuu vaikka jatkaa juttelua Facebookissa, Twitterissä tai missä tahansa mun sosiaalisessa mediassa. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro. Noin.